mega-aiheena on uusi tartuntatautilainsäädäntö. Meillä on aika arvovaltainen senioriosallistujajoukko sairaanhoitopiireistä ja aluehallintovirastoista, plus sitten meitä THL:n asiantuntijoitakin aika monta. Ja mä itse hahmottaisin tämän iltapäivän tavoitteen siten, että meillä on tosiaan 1.3. voimaan tullut uusi laki, ja tämän viikon maanantaina voimaan tulee tartuntatautiasetus ja rokotusasetus. Ja niin kuin aina, kun on uutta lainsäädäntöä, niin siihen liittyy tarvetta tehdä ohjeistusta, ja siihen liittyy tarvetta käydä keskustelua siitä, että mitä nämä lain pykälät nyt sitten käytännön toiminnassa merkitsevät, minkälaisia linjauksia tässä tehdään, minkälaisia uusia ohjeita kenelle, mille kohderyhmälle tarvitaan, ja minkälaisia mahdollisia heti alussa huomattuja ongelmia itse kukin on havainnut. Eli tämä ei ole varsinaisesti luento tai koulutustilaisuus, vaan ennen kaikkea tämä on meidän yhteinen keskustelutilaisuus. Ja käydään nämä esitykset aika tiiviisti ja lyhyinä läpi, ja keskitytään siihen, että kaikilla on mahdollisuus esittää näitä kommentteja, ja mä pyytäisin Terhiä sitten, joka on tässä meidän logistiikkavastaava, niin sitten näitä järjestelyitä tämän etäyhteyden puitteissa ja mitä se tarkoittaa, niin kommentoimaan kohta. Mä itse näytän tässä näin pari juttua, vaan ihan tiedä, oletteko te huomannut, mutta nyt Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen verkkosivuilta löytyy täältä infektiotaudit kohdasta uusi tartuntatautilaki osio, ja kun mä sinne menen, niin täältä löytyy sitten legio erilaisia alasivuja, joissa on yritetty koota näitä keskeisiä muutoksia moneltakin eri kantilta, eli tämä ohjeistus on täällä näin, mutta tämä ei todellakaan ole vielä valmista ohjeistusta, eli tähän tarvitaan nyt meidän kaikkien niin kuin panosta ja kommentteja, ja varmaan tänään niitä aika paljon saadaankin. Ja jos nyt ihan esimerkkinä menen omalle alueelle, eli rokottamiseen, niin täältä löytyy sitten näköjään hieman mutkaiselta polulta tällainen mitä muuttui rokotuksissa -sivusto, josta sitten pääsee taas eteenpäin. Eli tällaista ohjeistusta tällä hetkellä jo verkossa löytyy. Myöskin ihan esimerkkinä Kelan sivulta löytyy tällainen tartuntatauti päiväraha uudistuu -kohta, jossa kerrotaan nyt, miten tätä tartuntatauti päivärahaa haetaan ja mitä se oikeastaan tarkoittaa. Palataan lopuksi vielä sitten näihin viestintä- ja koulutusasioihin, mutta miettikää tässä nyt matkan varrella, että minkälaisia tarpeita teillä olisi niin kuin avialueella tai sitten sairaanhoitopiireissä, ja me mielellään joko itse tai tässä yhdessä voidaan pohtia, että kuka olisi sitten mistäkin aiheesta paras puhuja. Mä olen itse käynyt 3 tilaisuudessa puhumassa uudesta laista, ja varmaan THL:ltä löytyy puhujia, jos tarvitte. Et meidän kannalta ideaaliratkaisu olisi se, että jos teillä on olemassa oleva vaikkapa alueellinen tartuntatautipäivä, jossa laki on niin kuin keskeisessä osassa, niin pyytäisitte meiltä puhujia omien puhujien lisäksi, ja voitaisiin näissä valmistilaisuuksissa käydä, ettei tarvitse järjestää välttämättä ihan alusta alkaen aina uutta koulutustilaisuutta, mutta kaikki käy ja palataan tähän näin. Nyt mä, ennen kuin päästän Annin ministeriön puolesta jatkamaan tästä eteenpäin, mä kysyisin Terhiltä vielä tästä etäyhteydestä, että onko tässä miten mahdollisuutta näitä kysymyksiä esittää matkan varrella, niin haluatko sä tätä kommentoida?